Morjesta, firma Frisbee-kisat, Jokkanen on reellisen nippa. Yhdellä heitellä, joka osuu P-tä lähemmäksi, on mestari. Tuolla on P. Tuolla on P. Katsotaan, miten kukkuu. Ykkönen aloittaa, selvi. YG. Ei kymmenen mene. Saattaa nää kaksi metriä. Sanotteko, että ykkyy piip? Vai joo. Se on P-hän pitää. Niin, että tuonne vaarattiko tota. Mulla on niistä... Ei, oli tällä hetkellä on pinaa. Mulla on niin mainos frisbee, teillä oli ihan tommoset oikeet vehti. Mä tehdään näitä frisbeitä itse. Huono heittää oli, vaan se on mainos frisbee. Otetaan tuolle kuvompaa, meitä frisbeet ja mainostuotteet. Yes.